tunnistetaanko teidät, kun te puhutte tämän siviiliäänä, niin tuleeko tyypit jo kaupan kassalla heittämään? Oletko sinä, mistä minä tunnen sinun äänesi? Ei, mä pyrin pitämään sen äänen siellä työssä, ei vapaa-ajalla. Onneksi et puhu baari sillä äänen, se olisi kiinni. Voisi käydä flaksi, jos pöysti tulisi sinne. No jotenkin pöystin jalanjälkiä, niin ei varmaan kävisi flaksi, vaikka käyttäisi entistä huonommin. Niin. Mä luin, Tero, sun CV:tä, ja siellä mainittiin sun erityistaitona Suomen murteet laaja-alaisesti. Eikö me haluta kuulla vähän Suomen murteita? Hyvä, Tero. Hyvä, hyvä. Mä luulen, että sä joudut aina tätä kuulemaan. Heitäpäs nyt, Tero, taas se. No, sanoppa Tampere. No kato, toi Tamperehan lähtee tosi helposti. Kato. No heitäpä Rauma. No se taas olisi mahdollisimman epäselvästi ja tuolta rintakehästä. Spede. Ei se ole mikään suuri. Spede muodon. Katoisi Spedelästä. Lappi. No mitähän minä sitä sanoisin. No hoon päälle, kuule, hyvältä kuulostaa. Iso käsi. Alan ammattilainen. Mites Tiina, sulla kun on se näyttelijäkoulutus, niin eikä siellä kaikki miekkailusta alkaen kouluteta, niin kyllä, oliko teillä joku Suomen murteet kurssi, että sä saat? No itse asiassa kyllä kaikki joutuu käymään Suomen murteet 1 ja 2 kurssit. Ja se on se sama kasetti edelleen nykyisilläkin teatterikouluopiskelijoilla, koska ennen vuotta 04 syntyneet lasketaan vaan puhuvan puhtaita murteita. Se on se sama, kaikki tietää sen. Mutta siellä ei ole kukaan aito Lapin mies, joka käy tenttaamassa teitä. Se on kuollut jo se aito Lapin mies, joka sinne voi. Okei, mennään Pasila-asiaan. Pasila 2.5, The Spin-off, eli tämä on spin-off-sarja vanhan Pasilan raunioille, tai ei raunioille, vaan loistokkaan palatsin päälle rakennettu sellainen. Ja nyt siellä Tiina Lymi, sä oot Darja. Darja, joo. Nimisenä hahmona, ja Kyösti Pöysti, ei ole enää Jani Volanen äänessä, vaan siellä on Tero Koponen äänessä. Näin pääs käymään. Ja harva edes huomaa eroa. Miten sä pääsit, niinku, onko Volanen vielä hengissä vai miten sä onnistuit se ei. Duuni? Ei ole hengissä. On hengissä ja voi hyvin. Mä kävin tekemässä yhteen niinku aikaisemman tuotantokauden jaksoon tällaisen traileriäänen. Ja millainen on traileriääni? No sellainen perus leffatraileri. Voiko noita Suomessa työllistyä niinku traileriäänenä? No mä toivoisin, että joo, koska mä sit voisin tehdä ne kaikki ja saada sellaisen hillittömän monopolin, mutta valitettavasti ei se ehkä kuulostaisi suomeksi myös vähän tyhmältä. Miltä se kuulostaa suomeksi? Joona Kortesmäki tänä iltana. No ei paha, no en mä tiedä. Tänä iltana. Mites Tiina, miten sä päädyit tähän? Oliko teillä joku ankarat castingit, missä ääniä puhutettiin? No mä päädyin silleen, että mun puhelin soi, sit mä vastasin Tiina. Sitten sanottiin Jelolta, terve, tuutko Pasilaan? Sitten mä sanoin joo. Se oli näin yksinkertaisesti. Se on helppoa tuossa vaiheessa. Mä muuten sanoin vaan, että kyllä. Ei sua kukaan tuu kotoa töihin hakee. Ei pitää osata sanoa se joo siinä oikeassa kohtaa. Niin. Minkä sellainen perehdytys sitten, jos ajatellaan Kyösti Pöysti, yksi päähahmoista, varmaan tuntuu aika niinku pelottavalta astua Volasen saappaisiin, hänen kehittämänsä ääni ottaa haltuun ja näin, niin minkälainen perehdytys oli tähän rooliin? No mun saappaat on varmaan 4-7, että ne on vähän isommat, joten niin. Että, mutta ei siinä se kummempaa, että kävin tekemässä ääninäytteen tuotantoyhtiölle ja sitten vähän kuuntelin Janin tekemisiä ja sitten ensimmäisten äänityssessioiden aikana sitten pyysin, että saanko mä kuulla sitä alkuperäistä ja sitten koko ajan pyrkinyt lähentämään sitä omaani siihen alkuperäiseen, että on sitä kautta. Tehän ette ole varmaan jaksoakaan kattonut aiemmin kyseistä sarjaa. No kyllä jotain kyllä on tullut. Kyllä niitä on tullut, kun me ollaan päästy katsoa niitä, että toimii. Mutta minkälaisia ne teidän sessiot siellä mainitsit näistä, niin siellä ilmeisesti ihan yhdessä samaan aikaan, niin onko se niin, että koko sarjaa kuvaa ei ole vielä olemassa ja te rupeatte vaan freestylaamaan? Joo, kyllä. Siellä voisit tehdä kivoja källejä. Piirtäjille. Niin. No piirräpä nyt sinne se ufo sitten. Mutta olette jossain ringissä ja vedätte sitä siellä tuommoisissa vaatteissa ja sitten pidätte hauskaa vai? No joo, mitä vähemmän vaatteet sen parempi tietää. Tero on alastettu syyllä. Mä hikoilen niin paljon, mun on pakko ottaa kaikki pois heti. Se on totta, Tero hikoilee aivan valtavasti. Sä oot alasti näissä. Ilmankos se on jotenkin hektinen. Niin, ilmankos sulla on kauhean kiire päästä pois, sen takia Kyösti puhuu nopeasti. Kaikki rakastaa Kyösti-hahmoa ja varmaan myöhemmin myös Darja-hahmoa, mutta nyt mä haluan, tää on kaikille tuttu tää Kyöstin ääni, niin pieni ääninäytte. Eli Kyösti Pöysti, Miss Suomi-jaksossa hän kertoi, mikä hänen niin kuin intohimonsa näihin naisten rinnanympärysvyötärölantiosuhteisiin. Ja näyttelijän myös. Kyllä, niin tässä olisi tämmöinen pikku teksti. Vedä se Kyösti Pöysti äänen. Okei, nyt lähtee. Kohtuleluja. Joo, se tulee aika kovaa. Noniin, olen pelkuriakin nolompi jäbä, jolla menee kaikki tolkku, kun on kauniita naisia paikalla. Vaikka olisivat bimboja, mutta joilla on uskomaton rinnanympärysvyötärölantiosuhde.
No huh. Kyllä. No mites, kun siellä on Darja paikalla, tää uusi naishahmo, niin meneekö Kyöstillä pääpyörällä? Se on ihan helisemässä. Joo, me ollaan itse asiassa vierekkäin siellä äänityssessioissa, se on senkin takia hankalaa. Tero pelkää mua. Niin. Mikä teidän hahmojen suhde on? Se on varmaan, mä luulen, että se Darja on varmaan haluttu siihen silleen, että se on vähän niin kuin vastapuolena sille Kyöstille, kun se on niin dominoiva ja kova ääninen henkilö. Harmoninen se hippi. Joo, se ärsyttää sitä Pöystiä aika paljon, sen olemassaolo ylipäätään. Tekee hänen elämänsä yhtä hankalammaksi, että me voitaisiin nauraa. Niin. Sehän siinä on. Nyt on käynnissä tämmöinen Pasila-hahmokisa Pasila-sarjalla, että jokainen voi lähettää oman piirustuksensa Pasila-hahmoksi, Pasila 2.5 spin-off-sarjaa, ja se kyseinen voittanut hahmo pääsee sitten ihan oikeaan Pasila-sarjaan seikkailemaan yhteen jaksoon ainakin. Ja mä ajattelin, että nyt kun se Karhuvaarakin lopetti siellä Maikkari aamu-tv:ssä näin, niin voisiko Kontiovaaran korvata jollain tämmöisellä nuoremmalla, vaikka jollain talk show -juontajalla tai jollain. Se voisi olla. Joku semmoinen. Siihen voi tarjota jonkun soundin. Joku, joka näyttää valmiiksi hahmoa. Niin, kato. Meillä on täällä meidän työharjoittelija Kiia on piirtänyt itse asiassa jo hahmoehdotelma. Minkälainen tämä nyt olisi Pasilassa, sit olisiko teillä idea, jos vaikka meikäläinen sinne hahmona piirryttäisi? No olisi, että se sen niin kuin aika huono röyri vaikka alkuun ja sit mikä raumalainen mä... No tämä mä puhun. Ei, mä vaan seuraan esimerkkiä. Millainen sä toivoisit, että se olisi? Se niin. No, en mä tiedä, mun oma mielikuva, että se on joku semmoinen Skandinavian hank, semmoinen niin, könsikäs. Niin. Joo. Hei, naiset ja miehet. Aivan. Joo. Totuus on ehkä lähempänä vähän niin kuin noita mittasuhteita.